tänään hieman vaikeampi ottelu. Musta tuntuu, että oikeastaan toisen erän loppupuoli ja kolmannen erän tämä loppupuoli Hermekseltä semmoista normaalia raikasta tekemistä. Tänään aika paljon virheitä ja ehkä vähän vaikeampi peli. Miten sä ton näet? Joo, kyllä siinä se maalihinta oli tänään kaverille vähän ehkä halpa niin kuin siinä mielessä, että se otti vähän niin kuin ilmapihalta se ekan erän loppu. Että me siihen asti pelattiin ihan hyvin mun mielestä niin kuin isossa kuvassa. Et tietysti siellä oli vähän virheitä tänään ja ne kuuluu tuohon hommaan, mutta sitten taas toi on hyvä oppia nuorelle joukkueelle, kun se tulee vähän luntatupaa, että miten käsitellään ja miten pystyy sitten siitä jatkaa. Ja mun mielestä me kuitenkin pystyttiin vielä tekemään tästä ja pelattiin loppuviimein ihan voitostakin, ettei se kaukana ollut, että oltaisiin ehkä saatu homma tuohon tasoihinkin. Mutta vähän liikaa annettiin kaverille eteen ja semmoisia vähän harmittavia maaleja tuli mutta tietysti vastustaja on hyvä, että siinä on hyviä hyökkääjiä ja kun on joukkue täynnä, niin se ei tee helpoksi tuota pelaamista kyllä, että siinä jää äkkiä kiinni, jos tulee vähän puolustuksessa virheitä. Kyllä, tosiaan tällä kaudella on ollut huomattavissa, että toi joukkue taistelee aina loppuun saakka ja sanoinkin tuossa toisen erän jälkeen, että Hermes on aika tunnetusti tätä legendaarista fraasia never say die käyttänyt tällä kaudella. Miten te sä itse näet ton, miten se johtuu, että te olette aina loppuun saakka niin älyttömän vahvoja? No, tai pystytte kaivamaan niin sanotusti aina vielä yhden vaihteen? No varmaan se on nuoruuden intoa ja sitten myöskin uskoo siihen, että ollaan harjoiteltu hyvin, niin ainakaan siitä se ei jää kiinni, etteikö jaksettaisi pelata ja luotetaan siihen kaveriin siinä vieressä kuitenkin. Niin kuin sillä lailla, että se tekee kans työt loppuun, niin sitten se seuraava jätkäkin tekee työt loppuun. Ja sitten meillä on kuitenkin yksi asia, mistä on tuossa myöskin puhuttu paljon, niin se jokainen vaihto ja jokainen peli ja jokainen tapahtuma on mahdollisuus olla parempi, niin se kannattaa käyttää kehittymiseen, on se ihan mikä tahansa tilanne sitten siellä taululla. Niin varmaan se sieltä tulee ja sitten tietysti se kertoo luonteesta tuossa porukassa, että minkälaisia pelaajia meillä tuolla on. Joo, sitten kun mennään vielä tästä eteenpäin ja katsotaan vähän tulevaisuuteen, niin mitä sitten tästä sitten eteenpäin odotellaan, kun sieltä onko tulossa pelaajia sairastuvalta takaisin vai lähdetäänkö ihan perusreenin kautta katsomaan tulevaisuutta? No, nyt saadaan vähän huilata, kun seuraava peli on sitten vasta tiistaina, että lähdetään Turkuun, mutta kyllä se näillä näkymin näyttää, että me saadaan noita meidän Latvian poikia tuolta ensi viikolla takaisin pelaan, että siinä mielessä näkyy jo sielläkin valoa tunnelin päässä, mutta mennään nyt sinne, katsotaan sitten tiistaina, että ketkä pelaa ja joukkue on näyttänyt, että ihan sama, ketkä siellä niin kuin sanoisin, siinä päivänä pelaa, niin pystytään ihan varmasti pelaamaan voitosta aina, kun mennään kaukaloon. Se on juuri näin. Ei muuta kuin tsemppiä tuleviin matseihin. Kiitos paljon. Ja mennään jo seuraavaan haastatteluun. Meillä on siellä Simo Kaarialainen alakerrassa valmiina. Tänään aika erikoinen peli, jos näin sanottaisiin. Aluksi hyvin tasaista, sen jälkeen oikeastaan täysin teidän hallintaa, sitten Hermeksen hallintaa, taas teidän ja sitten Hermeksen. Miten sä näet on tämän päivän peli? Siihen taisi äsken sanoa, että ei ollut ihan ansaitusti se 5-1, mutta minun mielestä oli, että kyllä me aloitettiin hyvin ja oltiin niinku hallitsevampi. Okei, tuli siinä niinku huonoja vaiheita, mutta siihen 5-1 asti niinku jämäkkää pelaamista, kamppailtiin vahvasti, oltiin oikealla puolella, mentiin maalille. Mutta sitten kyllä alkoi semmoinen toilailu tuossa, että ei paremmasta väliä, että 5-1 niin lähdetään puskemaan. Eka papissa oltu pitkään ja sitten lähdetään väsyneenä pakottaa ja siitä sitten 6 äijää ja kaveri maalin päähän ja sitten toi viimeinen tuossa taas keskialueella hukataan. Että kyllä meillä niinku tyytyväinen voitto, mutta kyllä tuossa niinku helvetinmoinen työmaa on niinku saada nuo voittavat asiat, mitä ne tarkoittaa kilpajääkiekossa. Joo, ihan sinänsä samalla linjalla, kuten itsekin katsoin tätä ottoa, että olitte välillä, sanotaanko, että oli lähellä sitä jopa Mestiksen parasta kiekkoa, mitä on Kokkolassa todistanut kiekottomana, karvaaminen, iskeminen, tilanteiden tunnistaminen, voittaminen, ja sitten välillä tuntuu, että on todella vaikeaa. Miten sä itse näet, mikä se on se 60 minuutin sisällä, että se ei niin sanotusti se pakka pysy ehkä ihan täysin kasassa? Se, että ei pelata joukkueelle. Ymmärrys, siellä tulee hyviä vaiheita, että pelataan hyviä rytmejä ja ollaan tuoreena ja vaihdetaan, mutta sitten rupeaa, että
nyt se rupesi 5-1 vasta hajoa, että monesti se on lähtenyt jo parin maali kun ollaan, niin tuossa pitää käydä iso juttu, että tänne on tullut pelaajia, ketkä haluaa mennä eteenpäin varmaan isompiin sarjoihin, mutta se ei ole pois siitä, että voittavat asiat pitää olla läsnä, ja jos me halutaan tästä voittava joukkue, niin ne pitää nyt käydä, ne pitää saada kaikille selkeäksi, että se hajottaa sen pelin, koska se arvomaailma, siellä ei tarvitse olla kuin muutama sankari, ketkä vetelee omiaan, niin se hajoaa käsi. Tuossa on kyllä erittäin hyvä pointti. Miten valmennuksen kannalta, niin miten tuolla on? Tuo on aika vaikeaa, kun tuohon ei periaatteessa ole pelillinen ongelma, vaan se on ennemminkin ongelma siellä kypärän sisällä. Miten valmennus pystyy tuohon reagoimaan? No sehän se sitä valmentamista on, että kyllä siellä ne ruksit tuonne kentälle saat, mutta kyllähän tässä niinku iso homma on se ihmisten valmentaminen ja ymmärrys siitä, että kun autat joukkuetta, niin myös sekin on yksilönä parempia. Ja sen verran jo pitäisi tajuta pelaajienkin, että ei ne nyt enää kukaan pelkästään Elite Prospectista katso, että mihin otetaan seuraavassa kaudessa. Että kyllä ne näitä pelejä ja vaihtoja katsoo ja mikä on voittavaa pelaamista ja mikä ei. Mutta keskustellaan, näytetään, vaaditaan ja aika positiivisen kautta on nyt menty ja hyvällä, mutta kyllä sekin päivä tulee sitten, että sit pitää ottaa eri keinot käyttöön. Tämä oli erittäin hyvä haastattelu. Mä tykkäsin. Hyviä pointteja sulta. Kiitoksia oikein paljon, onnittelut 3 pisteestä ja oikein hyvää kotimatkaa teille. Hyvä, kiitos.